Morjesta. Tänään olisi tämän Fardriveri-asennus luvassa. Tää siis oli tää 80 ampeerin Mini 12. Eli tämä siis on todellakin mini. Tosi pieni, tää on 10 senttiä pitkä. Aivan älyttömän pieni. Tämmönen, tää ei painakaan niinku yhtään mitään, tosi kevyt. Mutta joo, lähdetään tää tänne asentamaan. Pitäisi olla helppo homma, saas nähdä. No niin, lähdetään sitten liikkeelle vaan. Eli tässä meillä on tämä uusi, mikä pitäisi saada kytkettyä. Mä tänne merkkasin vähän mitä nämä johot on. Mä vaan pistää sen manuaalista kuvaan tähän, että mitä nämäkin johot tää sitten oli, niin näette tekin sen. Ja tähän tulee vaan yksi tosiaan näin tämä, tai siis näin päin tää tänne tulee tämä liitin rykelmä tai johtorykelmä. Ja ne tulee suoraan niin kuin tähän näistä kiinni, nämä johot täältä, mikä on tässä liitin rimas tai miksi tätä ikinä voikaan sanoa, niin ne tulee sitten suoraan vaan tähän näin. Eli tämä on sitten periaatteessa turha tämä liitin rima systeemi tässä. Joo, vaikeina homma tässä on justiin katsoa, että mitkä näistä alkuperäisistä johoista on mitä kiinni. Eli mä tänne ne merkkasin jo kaikki, tai ainakin suurin piirtein, että mitä nämä on, niin mä tiedän suoraan, että ei niitä sitten arpoa kumminkaan. Mutta joo, katsotaan, että virrat on pois on, ja mä nappaan täältä tuon akunkin irti. Ihan vaan varmuuden vuoksi, niin ei tule ainakaan mitään oikosulkuja tai mitään täällä. Joo, eli lähdetään taas nyt selvittämään, että miten meidän pitää kytkeä. Ja täällähän siis oli tää yksi liitin väärä. Sen joutuu sitten vaihtaa. Eikö tää on se HAL-antureitten tämä liitin. Tää on ihan väärä täällä. Pitää katsoa mitä tällä nyt sitten tehdään. Mut joo. Tässä nyt ei muuten sitten mitään hirveä niinku ihmeellistä sitten ollutkaan. Että se menee niinku aika selkeästi oikein. Laitetaan tästä vaikka, täällä on eka nämä, mitä tänne liitin rimasysteemiin, kytkentärimaa, mikä onkaan ikinä tuo, miksi sen voi sanoakaan, niin laitetaan sinne nyt, ja puretaan se ja laitetaan nuo tonne, itse tänne sitten kiinni jo valmiiksi. Se on ihan hyvä lähtökohta. Näissä kaikissa on tämmönen keltainen tai oranssi tai joku tämmönen tämä. Noin. Ja täältähän me nähdään heti, että mikä on plussa ja mikä miinus. Eli täällä meillä on plussa ihan selkeästi, kun täällä on sulakekin. Ja tässä meillä on miinus. Joo. Ja täällä meillä on vaiheet. Ja täällä me nähdään heti, että tuo nopeusmittarin johto täältä menee tänne vaiheeseen. Tänne vaihejohtoon, eli tänne keltaiseen. Keltaiseen nähtävästi. Ja mä oon tänne kirjoittanutkin jo, että mittaristo. Eli se menee mittaristolle. Mut joo, mä voisin tosta laittaa vaikka nuo vaiheet ekana tänne.
Noin. Joo, sitten seuraavaksi me voitaisiin laittaa nuo virtajohot tänne tästä myöskin, eli täältä vaan. Eli täällä on nämä vaiheet nyt irti. Näitä me ei enää tarvita. Sitten enää loput. Eli tässä on plussat, tulee tietenkin tänne sitten tohon kohtaan. Eli tuo tulee. Ja tämä. Tota me ei enää tarvita. Ja tuo. Eli siis nämä 3. Eli tämä tuli siis tuo latausportti. Tämä on sen akun johto. Joo. Mikäs tämä oli? Tää on volttimittari. Jännitemittari ilmeisesti tämä. Kytketään ne tää. Ja kun näitä kytkee, niin kannattaa pistää se aina niin kuin alimmaksi se, mikä vie eniten virtaa. Sitten vähiten niin ylöspäin aina. Kun laittaa monta samaan tämmöiseen pisteeseen, niin aina niin päin kannattaa pistää. Tulee vähemmän jännitehäviötä sillä lailla. Noin, siellä on plussat. Sitten miinukset täältä. Eli. Tuolta irti. Ja täällä on tietenkin tää latauspistokkeen. Sitten on akun. Ja sitten täällä on, tämä on tuon. Minkäs tämä oli? Tää oli mittariston näköjään tämä. Noin. Eli tää meidän kiskosysteemi jäi nyt kokonaan turhaan pantiksi. Tänne sitä ei välttämättä tarvitse mihinkään, jos laittaa näin vaan näihin samoihin nuo kaikki. No niin, meillä on täällä kiinni vielä. Täällä on jarru takaa. Jarru etu, eli nämä on tuon sen jarrukytkimen, mikä tuolla on, niin se estää sen kaasun toimimisen sitten, kun painaa sitä jarrua. Niin. Joo. Mutta niitä ei tähän uuteen varmaan, näitä ei muista tullut ollenkaan. Eikä niitä ei tarvitse kytkeä. Mitäs muuta meillä täällä on? Tää on tää mittariston justi, eli nämä pitää kytkeä nämä mittariston johdot. Eli näitä tulee siis 3 johtoa. Näistä on yksi varmaan, mikä tulee koko ajan. Sitten on niinku maadotus ja sitten on niinku virtailukon kautta luultavasti. En ole ihan varma. Joo, mutta kyllä se selviää, kun testaa vaan, niin että miten tämä sitten menee. Joo. Ja sitten, mikäs meillä tää on? Tämä on kaasu. Joo, tää on kaasukahva. Joo.
Tää on tämmönen jännä jatkojuttu. Tällä turha härpäke täällä. Sitten täällä on enää tää... Nää on nää rajoittimen johdot näköjään. Ja nekinhän me nyt voidaan tätä irrottaa. No. Eli tässä meillä nyt olisi tämä. Tää alkuperäinen moottoriohjaaja on tässä. Eikä tää voi nyt heivata menemään. Toki mä tästä otan tämän tästä vielä. Ja tämän pitää se kytkeä. Mä katon nuosti myöhemmin. Eikä tuo nyt ei ole välttämätön. Tää on siis se varashälyti. Sitä ei todellakaan tarvitse, jos ei sitä halua kytkeä. Joo, mutta sitten me pitää saada virta tänne. Ja se tuli näistä mittariston johoista. Tässä on virtalukko on tuon mittariston kanssa samassa. Eli me pitää nämä siis saada kytkettyä tänne sitten seuraavaksi, että saadaan virta tonne perälle. Tai siis tänne asti saadaan virta sitten. Elikkä me pitää katsoa täältä, mikä näistä on mikäkin. Elikkä onko täällä meillä jossain virtalukon johtoa. Tää on ilmeisesti kaasun tämä. Ja kaasuhan menee. Katsotaan minne se menee. Tää on kaasu. Joo, eli kaasu menee tänne. Noin. Eikä nyt meillä on kaasu täällä kytkettynä. Sitten meidän pitää saada tietenkin tänne virta. Ja se virtahan tulee suoraan tuolta virtalukon kautta. Mikähän tämä on? Tämä on tää varashälyttimen piuha. Ja se on tää. No otetaan nyt sekin täältä sitten jo. Kytketään sekin nyt samaan syssyyn sitten kun mä ajattelin sen muutenkin tänne laittaa. Eikä se on niinku täällä. Laitetaan tuo tuolta. Laitetaan tuo nyt tuolta, eli me tällä saadaan tähän ilmeisesti tuo high speed pakotettua tällä. Ja tämä on sitten meidän sen virtalukon piuha. Eli tämä tulee sinne, mikä menee tuota virtalukon kautta, eli tulee siis mittaristosta. Kytketään se tänne virtalukkoon. Noin tuo. Ja nyt siihen pitäisi mennä virta, kun tuolta mä ottaa tuon virtalukkoon. Mutta mihinkäs tämä tulee? Ja tämän liityksen pitäisi saada tuonne. No joo, mä tästä oon miettinyt, että mitä ihmettä mä teen tämän liittimen kanssa. Mähän periaatteessa voisin sen täältä napata nää tästä irti ja vaihtaa ton liittimen tonne. Siis tämän täältä, mutta niin. Mä sitäkään kyllä haluais tehdä välttämättä. Että mä nyt en ole ihan varma. Mä voisin koko ajan tätä irrottaa yhden ja katsoa, että menisiköhän se vaan tänne liittimeen. Eli siis nämä hallijohot. Laitetaan tuolta vaikka punainen irti ja katsotaan. Että meneeköhän tämä nyt sitten tänne vaan painamalla.
No kyllähän se näyttäisi menevä. Just ja just. Jos tehdään noin vaan kaikille ja katsotaan saadaan me niin tehtyä tää järkevästi. Noin. Sitten enää loput. Ja tökätään nämä tänne. Ja jos se toimii näin, niin se on hyvä, mutta jos ei, niin sitten pitää keksiä vähän jotain muuta. Noin. Kyllähän me tuolla päästään testaamaan, toimiiko tämä. Eli ne on nyt siellä. Halli. Joo. Tähän mittarisilta puuttuu virta vielä. Se me saadaan kyllä patentoitua. Ja täältä puuttuu virta täältä parashälyttimeltä. Katsotaas nyt. Mehän täältä kyllä saadaan tuo virtalukon kautta varmaan. Ettei sitä mittaristoa tarvita välttämättä, niin mehän vaan se nyt kokeilla näin vaan. Mulla virtalukko on kummitella kytkettynä. Niin tämän periaatteessa pitäisi toimia ihan tästä vaan näin. Toki nythän meillä ei tuo takavalo ei toimi, mitä se kytkee tänne kanssa. Eli täällä on tuo takavalon johto. Ja se töötin johto, ne menee mittariston kautta tuolta, ne nyt ei toimi tietenkään tällä hetkellä sitten. Mutta sehän ei estä tämän testiä kuullaan. Sen nyt pitäisi olla kumminkin. Kun kytketään noita akku vaan kiinni, niin se pitäisi olla kaikki toiminnassa. Pitää vaan katsoa, että ei nämä hallipiuhat osu mihinkään tuolta. Joo, kokeillaan. Noin. Sitten tonne ei pitäisi tehdä nyt mitään, kun tänne ei tule virtaa. Joo. Mutta tähän virtalukkoon pitäisi tulla. Joo. Nyt tämä pitäisi toimia ihan kun me lyödään kaasu vaan pohjaan. No ei ainakaan heti toimi. Se vähän vaan nylkyttää. Joo. Meidän pitää katsoa seuraavaksi vähän asetuksia, että onko tuolla jotain pielessä ja katsoa, että varmasti nämä kaikki johtaa oikein. Tai että nämä yhdistää ja sun muuta, kun mä teen tuonne patenttiliitokseen. No joo, tämmöiseen kuntoon mä tän eilen sain. Eli mä vähän jatkoin ton videon jälkeen vielä. Mehän saatiin siis tuo rengas pyörimään, mutta se ei pyöri kuntoon, se niinku tökkii näin. Eli siellä on jotain ongelmaa tuolla noin. Mun pitää tehdä se autolearni tuolla far-driverilla. Eli se sitten säätää tuonne ne oikeat arvot, että se pyörii kunnolla. Katsotaan sitä vähän myöhemmin. Ja tosiaan sen videon jälkeen nämä tästä
laitoin kutistesukalla. Tästä tosiaan mä en löyty tähän mistään oikeita liitintä tähän näin. Näille hala-antureille. Eli tästähän menee tuonne moottorille. Nämä 3 hala-anturille johot, nuo 3 värikästä. Ja tässä on virta ja maartus on punainen ja musta. Ja tää valkoinen olisi lämpömittarille, tai siis lämpösensorille sille, mikä olisi tuolla moottorissa, mutta tässä moottorissa semmoista ei oo. Ja jos tässä ollenkaan, niin se nyt jää tyhjäksi sitten. Mutta joo, ne on siinä ja sitten vaihe tuli tänne, niin kuin kuuluukin, oikeassa järjestyksessä. Sitten tähän tuli kans tämä nopeusmittarin tuo signaalipiuha, tuli tuonne vaiheeseen suoraan. Sitten tästähän lähti tämä kiskosysteemi. Oho, sinne putosi ruuvi. Pitää ottaa pois välistä. Joo. Kiskosysteemi tosiaan lähti pois kokonaan, koska tätä ei vaan enää tarvitse. Koska ne tulee suoraan tähän nyt tähän moottoriohjaimeen kiinni. Ja tämä on sitten niin kuin jakoblokkina, tämä on tämä plus ja miinus tässä sitten näin. Voisihan ne tehdä tietenkin erikseenkin jonnekin. Tai vaikka käyttää niin kuin lisänä, mutta kyllä ne tähänkin ihan hyvin meni. Tässä ei tullut ruuveja ollenkaan mukana, tai pulttejahan nämä oli, niin mä laitoin tuohon jokut, mitkä sattui löytyä vaan. Joo. Ja tosiaan tästä puuttu kokonaan niin kuin virta ulos, tai mä en ainakaan tästä löytänyt. Tässä on tämmöisiä nimettömiä kyllä, että missä ei ole mitään merkattu, että voisikohan näistä voinut tulla virtaa sitten ulos. Vaikka tosta. En tiedä. Mut joo, mä laitoin sen kumminkin noin ja noin sitten tämän virtalukon kautta ne, mikä nyt tarvitsi sitten virtaa. Kun sehän meni alun perin tämän moottoriohjaimen kautta. Tänne tulee virta, tulee tänne moottoriohjaimelle ja täällä on sitten ulostulokin tämä sitten vielä. Mutta tämä ulostulo puuttuu tästä. Tässä ei ole semmoista niin suoraan ollenkaan. Normaalissa Wardriverissa siinä on. Jaa, tänne tuli joku lemmikkikin kyttämät. Mitä me tällä touhutaan? Mitä kuuluu? Joo. Joo, niin ne tosiaan oli siinä sitten, että mä voin täältä vetää sitten tämän virtalukon kautta. Ja mähän vaihoin ne. Tämä oli ennen päävirtalukko, niin nyt tämä on päävirtalukko. Eli tätä mä en tarvitse. Mä heivaan tämän pois jossain vaiheessa, tällä mä en tee mitään, koska mitäs meillä täällä on? Mitäs täällä on? En kerro enempää. Joo, jatketaan. Se on seuraava videoaihe. Tuo sitten. Mut joo, niin mä tänne tosiaan laitoin tein tästä vähän tämmösen jakoblokin, niin tää tulee nyt takavalolle, sieltä tälle mittaristolle virta ja sitten tää tuli jonnekin muuallekin. Minnekäs tää tuli nyt? Takavalo. Niin totta kai tälle moottoriohjaimelle itsekin tuli tietenkin virta tietenkin tälle. Tolle noin, niin joo, kyllä. Eli tää tuli tänne takavalolle ja mittaristolle siis. Virtalukon kautta se virta. Joo, ja sitten maartus, niin tässä oli maartuspiste esimerkiksi tässä reverse, tässä liittimessä, tuossa on maartus, niin mä siihen vaan äkkiä laitoin jonkun johon, niin sai ton mittariston toimimaan sitten vielä. Ja tää varashälytin meni kans melkein heittämällä, eli tähänkin piti vetää sitten ne. Siis tää toinen liitihän tässä oli, tää punainen oli täällä niin kuin suoraan jo, mutta täältä puuttui justiin se, mikä tähän olisi kuulunut tähän tämä, niin puuttui täältä moottoriohjaamalta, niin mä laitoin tähän vaan. Ja tämähän olisi siis jatkuva virta tämä. Niin ja täältähän, mikä tätä mittaristota tuli, niin täällä oli sisään, oli tää punainen ja sitten tää maartus musta. Ja tämä vihreä tässä oli ulostulo, mutta mä en käytä sitä nyt mihinkään. Tähän meni takavalolle ja sun muualle, meni toista sitten virta. Mä en käytä niitä mihinkään nyt sitten. Eli siinä ei johtanut ollenkaan tuossa kohtaa. Joo, no eipä tässä oikeastaan mitään ihmeempiä varmaan olekaan.
Kokeillaan nyt, että kaikki toimii tässä. Eli tämä nyt ei toimi tietenkään, koska tämä on meidän päävirtalukko. Tuo on nyt. Noin, se on meidän päävirtalukko. Ja tämä toimii sitten, kun ton laittoi ekaan, nyt tämäkin sitten toimii. Joo. Your smart balance car Bluetooth start. Joo, Bluetooth löytyy. Joo, vähän naurettava tuo. Mitä sä meinaat siellä? Voi voi. Voi voi. Kyllä. Niin tää pitäisi nyt olla ihan niinku toiminnassa tän väärekin. Mutta meidän pitää tehdä tähän se autolörni seuraavaksi. Niin saadaan tätä ehkä pelittämäänkin vielä. Tämähän nyt ei nyt tällä hetkellä liiku yhtään mihinkään. Ja siellä voi muutenkin olla jotain täällä väärin. Tästä vissiin puuttuu kokonaan se piippari, mikä siinä vanhassa on. Eli oho, tää. Niin tää tosiaan ei ole vissiin sitä piipparia ollenkaan, kun tähän piti se alkuperäinen aina piippausääneen, kun laittoi virrat päälle ja sun muuta. Mutta tämä ei vie mitään. Ja tää on ilmeisesti mykkätapaus tämä mini. No, ei se haittaa. Mennään katsoa sitä hommaa seuraavaksi. Ihan ekana meidän pitää tietää napoje tai napaparien määrä täältä napamoottorista. No, mitenkäs se nyt hoituu sitten helpoiten? No, laitetaan vaan 2 noista vaihejohoista yhteen, niin. Eli tavallaan oikosuletaan ne, niin tää moottori alkaa tökkimään tällä lailla. Ja tästä me voidaan nyt laskea sitten ne meidän navat. Ja sitten jaetaan vaan se arvo 2, niin sitten meillä on napaparit. Ja sen me tarvitaan sitten sinne far driveriin. Että kun täällä on tapa-armoja. Joo, me katsotaan se nyt seuraavaksi. No joo, tehdään vaikka siellä lailla, että merkkaan tänne jarrulevyyn. Tuonne tommonen piste. Ja että on tapa-armoja älyttömästi. Kauheet paarmat. Joo, ja sitten aletaan vaan pyörittää tätä moottoria. Ja lasketaan monta kertaa tämä tökkää. Ja tossa on siis meidän lähtöpiste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40. Eli siis meillä oli 20 napaa paria. 40 napaa, eli 20 napaa paria. Pitää jakaa 2 se vaan. Eli oikea arvo meidän pitää laittaa siihen niin 20. Niin saadaan se kierrosluku oikein täältä moottorista, kun se pyörii näin. Niin tietää, miten paljon se oikeasti pyörii, että saadaan se oikea arvo sinne. Ja se sitten vaikuttaa kaikkiin muihin juttuihin, sitten se, jos siellä on väärä arvo laitettuna. Joo. Katsotaan tästä nämä johotukset ne vielä läpi kertaalleen. Eli täällä on tää. Täältä menee tää johtosarja tänne kiinni. Ja mä oon tänne nyt merkkailu nämä kaikki, mutta näistähän nyt ei tarvitse kytkeä, kun tämän PT-palikan Bluetooth tämän moduulin tänne. Se meni ainoastaan tuohon yhteen liittymään ja täällä on kaikkia näitä brake-jarrujuttuja. Onelin, Vanlin, tän tarvitsee sitten siihen vaikka mittaristolle tuon. Mikäs täällä on? Analogki mittaristolle joku, en tiedä onko se nopeus vai mikä sitten onkaan. Sitten on seriaal, en tiedä mikä tää on. Sitten oli justiin tää
peruutusvaihe, eli pitää nuotosta oikosulkea, niin sitten peruuttaa. Siinä voisi pistää kytkimen tai jotakin. Ja täällä oli tämä kaasukapula, on tää perus, 3 liittime. Ja totta kai täällä on sitten tää halliliitin. Tää oli vähän erikoinen, niin en laitanut mistään tähän vastakappaletta, mutta sain noinkin laitettua. Ja tämä oli se virtalukko, tuo oranssi. Ja täällä oli sitten vielä tämmönen näin, niin tämä meni sinne tälle hälyttimelle. Ja tosiaan täältä puuttu se yksi kokonaan, eli se mikä tulee vaikka tänne hälyttimelle, eli tämä virtapuoli. Tämän liitin. Tähän pitäisi mennä tonne, tai sehän pitäisi haarottaa kumminkin suoraan tonne akkuun, tai sitten menee laittaakaan kiinni, koska tähän on jatkuva virta tälle näin. Ja sitten tämän pitäisi ottaa vaiheeseen, mutta kiinnittää ne johon. Tää tulee vaiheeseen kiinni, niin tää tunnistaa tää hälytin, että rengas pyörii, niin se lukittaa se heti. Ja laittaa hälyttimen päälle. Tämä sitä ei ole kytkinty tuonne ollenkaan. Ja mitäs mä noihin sanoo? Niin tosiaan näille apulaitteille kaikille tästä puuttuu se virran ulostulo. Eli se on käytännössä justiin niin kuin tämmönen liitin puuttuu tätä kokonaan, minkä pitäisi laittaa. Tai vaikka takavaloille ja kaikille tommosille, mitä kaikkea tässä nyt onkaan, niin mittaristolle ja näille, niin sellainen tästä puuttu, mikä siinä niissä vanhemmissa ainakin oli. Tää on aika mielenkiintoinen juttu sinällään. Mutta joo, tosi yksinkertainen kytkeä, että ei ollut mitään haasteellisuutta, niin kuin, paitsi justiin noita liitovirtalukon kautta tuolta vetää niitä virtoja sitten muille jutuille, kun tässä ei ollut sitä, että tämän kautta ei sitä virtalukovirtaa saanut kulkemaan mitenkään. Ainakaan tästä ei ole suoraan semmoista missään mainittu. Ei manuaalissa eikä missään muuallakaan. Mutta joo, nyt mennään katsoa sitä appia. Tämän FarDriverin kanssa pitäisi käyttää tietty sitä omaa FarDriveri-sovellusta, mutta tässä on sellainen ongelma, että se ei toimi jostain syystä. Tai ainakaan mä en saanut sitä toimimaan, mutta tähän on onneksi tehty semmonen korvaava yksilö tai semmonen appiin minkä pitäisi toimia. Eli se on niinku Wordless Controls se appi, niin kokeillaan semmoista, niin että jos me sillä saataisiin tehtyä ne autolearn ja mitä kaikkea niitä nyt oli, niin kokeillaan sitä sitten seuraavaksi. Tosiaan tämän piti tietenkin muistaa täältä laittaa kiinni. Mullahan oli tässä yhdessä nuo 2, niin ei olisi ollut ihan hyvä juttu. Mutta joo, mennään katsoa sitä seuraavaksi. No niin, lähdetään katsoa, että mitä täältä löytyy. Vai löytyykö mitään? Eli täältä löytyy heti tämä mun FarDriveri Yuangu jotakin. Mitäs asetuksia täällä on? Tässä saa GPS-nopeuden näköjään laitettua ja joo, kilometriä tunnissa ja kyllä ihan oikein. Ja Celsiusta. No joo, laitetaan tosta vaan, hytketään ja katsotaan. Joo, sehän meni heti. Eli joo, tää näkyy akun jännite ainakin heti. Joo, mutta lähdetään kattoo. Eli tuolta painettiin tuo päälle. Ja mitä täältä nyt näyttääkään? Jännitettä ja flash save ja joo. Täällä on niinku vähän kaiken näköistä. Tässä näkyy kaikki nuo tarpeinen tosta heti.
Mutta niin ja täällä näkyy nämä meidän Poulbears 4. Meidän pitää laittaa tuonne 20. Mistä me löydetään se? Ei mitään hajua. Joo, ja tuossa on Novakio-arvot. Tämä on siis 80 ampeeri. On tämä näin. Ja joo, eli me pitää tehdä se AutoLearn homma, että on tää paarmoja. Niin tää oli live-täppi tämä. Meillä on Gear 3 täällä, koska mä laitoin tänne sen, mulla on täällä tämä, en tiedä näkyykö se, mutta laitoin tähän ton hypytysliittimen kiinni, niin se on suoraan 3. Joo, niin se on ihan oikeankin näyttää. No joo, mennään katsomaan nyt. Laitan tuo 3 speed tästä. No siis tämä on täältä kierrosluku aivan väärin. Joo, ja noita me ei tarvita. Poveri, tätä me pitää rajata sinne 30 ampeeriin, koska tuo akku täällä, mikä meillä on, tämä alkuperäinen, tuo ei muistaakseni anna, kun se on 35 ampeeria enimmillään. Luultavasti, jos mä en oikein muista. Joo, mitä speedi täällä on? High low speed, tämä justi on se, että sen saa sinne 3. tähän. Täällä tuo line 3 speed pitää olla tuo justiin. Speed ratio kurve. Tämä pitäisi olla SAS-prosentissa ainakin. Flat 100. No niin, nyt tämä on oikein. En tiedä minkä takia tuo oli väärin. Ja tuolta frighti. Menikö se nyt? Käydääs kattoo. Nyt se piti tuolta tehdä noin. Ja mulla ei vaan tää mun oma kameratus päällä, että mä en nähnyt. Joo, että se pitää noin tehdä. No nyt se saatiin toimintaa. Joo. Mites throttle, eikä tää kaasu. 0%, 0,8 volttia. Ja tuolla on 0,9 laitettu. Joo, se on ihan oikein. No tonne mä itse laittasin ton samaa. Mikä se nyt oli tuo? 224. 224. Noin. Ja mitä sitten? Throttle response. No tuo line on musta ihan hyvä. Ei tarvitse olla ihan niin sporttinen kumminkaan. Joo. Tässä nyt ei ainakaan näe mitään semmoista hirveän ihmeellistä. Tää on tää control, follow mode. Eikä tähän tulisi sitten se regeeni. Follow enabled. EP, onkohan sitten tuo Fopelta tuo päälle tuo sitten. Joo, ja TCS, eikä on se lähtömoodi asfaltti, se on ihan oikein. Field Fiegening, eikä tuo justiin se, millä me saadaan lisää kierroksia tuolta moottorista. Tämän takia mä hommasin justiin tämän moottorin, että me saadaan lisää kierroksia. Joo. Mun pitäisi vaan löytää jostain nyt se Poulbears. Että missä ihmeessä se nyt se on, että me saataisiin täällä niinku jatkettua tätä hommaa. Mä en regenia tohon nyt laita vielä. Pin configuration. Mä en tarvitse. Bit tuning. Täältä meidän piti vaihtaa tuo. Antaa näytellä kaikki näin, mitä se AN vaan löytää jostakin. No, eiköhän me se jostain löydetä. Joo, mitäs täällä nyt on? Function. Kaikki on pois, me ei tarvita mitään. Race response, PC13. Tuo vaikutti jotakin ainakin sillä vanhalla. Lähti vähän paremmin paikaltaan.
Special week. Additional. Mitäs täällä on? No niin, täällä on nyt tämä Paul Bears. Laitetaan tänne tuo 20. Laitetaan heti tuo seiviä. Nyt meillä on oikein tuo kierrosluku tuolla sitten. Sitten me halutaan laittaa tuo moe on päällä. Eli me pitää vaihtaa tänne se temp sensoriksi. Me halutaan laittaa täältä tuo kaku. Eli se on laskennallinen moottorin lämpötila. Se niinku suojelee sitä moottoria sitten, että ei tule mitään ongelmia sen kanssa sitten. Joo, antaa olla noin. Ja se calibration. Tähän meidän pitää sitten tehdä tuolta tuo. Joo. Mun pitää se AN saada tänne vaihdettua, mutta mistä ihmeestä mä sen löydän? Antaa nyt olla näin. Ja tänne pitää laittaa tietenkin rated poweria. 1000 wattia. Koska meillä on 1000 wattin moottori täällä. Joo. Mutta mistä me löydetään se AN? No joo, mä mistä löydetään tästä AN? En tiedä mikä siinä sitten on, mutta no, antaa nyt olla. Täältä mä en löytänyt mistään sitä ja se olisi laittaa nollaksi se AN. No, mutta ei kai se nyt haittaa sitten. Mutta kokeillaan tehdä se calibration tänne seuraavaksi. Eli tää auto learn. Tehdään tämä seuraavaksi. Juu, ja sitten enter. No niin, ja katsotaan mitä tapahtuu. Eikö tää on tämmönen tila vaan, missä lyödään kaasupohjaan kylmän viileesti. Ei sano mitään. Kokeillaan uudestaan. Noin, nyt tekee jotakin. Nyt se pyörii nyt se alkoi pyörimään kumminkin, että on positiivista. Nyt tuo rengas pyöri tuolla. Nyt se pyörii kylläkin väärään suuntaan. Joo, nyt se lakkasi. Joo, nyt meni. Nyt pyörii eteenpäin. Throttle error. Joo. No nyt se alkoikin toimia. Näköjään. No toimiiko tää nyt sitten? No niin. Ja parma. Joo. Se alkoi toimimaan. Se nyt toimii. Oi saakeli. Ja kun tälle menee nyt ihan liikaa tehoa tänne moottorille. Eikä meidän pitää rajoittaa tätä tehoa seuraavaksi. Mut joo, näin saatiin toimimaan. Ei mennyt montaa sekuntia, niin tämä oli toiminnassa jo. Yes. Mä ajattelin, että tässä olisi ollut vähän kovempikin homma, mutta no, se alkoi toimia noin vaan. Toimii nyt aivan. Ja on kyllä ihan älyttömän ärhäkkä, mutta on nyt 2000 wattin tää moottoriohjaaja. Meidän täydet tehot, niin meidän pitää rajoittaa tonne ne tehot sitten seuraavaksi. Joo, mutta otetaan nyt äkkiä tätä seiviä, ettei me mitään tää tuhota Noin. Nyt meillä on seivattu tuo. Sitten meidän pitää rajoittaa tätä tehoa seuraavaksi. Elikkä laitetaan täältä se
Poweria täältä laitetaan tänne 30. Että pase nyt saa olla missä vaan, sillä ei ole mitään väliä. Tai ainakin mitä mun vanhalla moottoriohjaimella, niin sillä ei ole mitään väliä, mikä tuo pace siinä oli. Koska tuo rajoittaa nuo ampeerit, tuo line currentti. Boostia mä en käytä. Ja speed limit, mitähän nuo tarkoittaa? Laitetaan taas, se oli taas muuttanut tämän tänne. Frighti. Me otetaan tuo saada ehdottomasti täysille tämä näin. Laitetaan tuota flashi vielä. Jos se nyt olisi mennyt. Ja tää tuli niinku throttle error, eli tää antaa nyt liikaa sitä vissiin kaasua. Ui, että kun tää menee. 100 heti. Joo. $3.5 volttia oli maksimi. Ja yli 100 niin kuin menee näin. Ja kun tää meni ennen sitä jotain 40 rengas ilmassa. Että joo, tää menee vähän niin kuin eri vauhtia nyt. Joo, miten siellä oli ne... Oliko ne tehot rajattu jo? Joo. Joo, se rajaa sitä tehoa heti. Joo, aika rajalta tuntuisi tämä nyt kyllä jo. Niin kuin noin pikkutesteillä. Joo, pitää näihin perehtyä sitten vielä. Ei tässä nyt pitäisi olla mitään erroria, mä ainakaan tästä näe mitään. Antaa nyt olla näin ja kokeillaan eka ilman sitä Fieldwagoningia huippunopeus, ja laitetaan tää täältä 7 eli offille, eli me ei sitä yhtään niinku ylikierrätä tätä moottoria niinku. Eikä tää olisi niinku periaatteessa niinku sama mikä tällä vanhalla, tällä meidän, missä nyt se onkaan. Vähän niinku sama kuin tällä. Tästähän puuttuu se ominaisuus kokonaan. Vähän niinku sama asia kuin tolla olisi. Niin kokeillaan nyt eka näin. Ja sen jälkeen laitetaan täysille ja katsotaan minkä verran se vaikuttaa sitten tuohon suorituskykyyn. Eikä niin käytännössä huippunopeuteen. Laitetaan tuosta saveen tuo ja... Mä nyt katson täältä, jos mä lämään sen AN jostakin, niin... Ja muutenkin katson vähän näitä juttuja, että onko täällä jotain pielessä vielä, niin mä lisään tähän sitten myöhemmin niitä, jos jotain tulee vastaan. Mutta se olisi niinku seuraavaksi melkein testiajolle sitten. No niin, nyt olisi säädöt tehty, pikasäädöt sillä Wordless Controls-sovelluksella. Jos haluatte nähdä siitä parempaa videota, niin pistäkää kommenttia. Mä siis rajoitin tähän tehot siihen 30 amperia, mikä on vakio moottoriohjaimen maksimivirta aika lailla, tai sitä luokkaa, 30 amperin luokkaa se on. Ja täällä on nyt se paras ominaisuus, eli Fieldwagoning pois päältä, mikä tuo sitä huippunopeutta. Eli se auttaa siihen, että voidaan kierrättää moottoria vaan korkeammalle, miten sen käämitys, tai miten se on käämitty, niin sen yläpuolelle tavallaan sitten. Eli saadaan käytännössä lisää huippunopeutta, mutta se on nyt pois päältä. Kokeillaan eka ilman, sitten kokeillaan sen kanssa, että minkä verran se vaikuttaa siihen huippunopeuteen ja kiihtyvyyteen sun muuta. Mutta joo, lähdetään testiajolle. Siellä alkaa olla akku nyt aika lailla täynnä, niin päästään heti testimään. Mitäs se näyttää? Nyt on tosiaan tää virtailukon kautta kaikki täällä. Laitoin nyt eri lailla. Ok, selvä. 66.9. Smart Balance Car Bluetooth connection successful. Ok, kiitos tiedosta.
Joo, eikä nyt on 67 volttia. Joo, se meille piisaa hyvinkin. Sitten vaan veikkauksia, että minkä verran tää nyt kulkee sitten. Ja vaikuttaako se Field Weakening mihinkään. No, pianhan se selviää. Laitetaan taas GoPro päähän ja lähdetään ajolle. Täällä on aivan järkyttävä tuuli, mutta no, ja tässä ei haitata. Lähdetään tässä testaa vaan, että mitä tapahtuu. Käytännössä aika identtinen se meidän rajoittamattoman testin kanssa. Ei juuri mitään eroa, mutta nyt oli vaan ihan järkyttävä tuo vastatuuli, että se vaikutti varmasti jonkun verran tuohon tulokseen. Sitten vaan laitetaan täältä se Field Weakening päälle ja katsotaan mitä se tekee. Ehkä se oli täältä kontrollista ja tuolta täysille. Noin. Ja tää tosiaan teho on rajattu siihen 30 amperiin. Rated poweri, tuohon voisi laittaa periaatteessa 1800 wattia. Koska kyllähän tuo moottori on varmasti järeempi kuin sen 1000 wattia oikeesti. No niin, kokeillaan. Meneekö jo 40? Ja hirveä vastatuuli. No kokeillaan nyt vielä myötätuuleen, että vaikuttaako se mitään. Sitten vielä täysiä alamäkeä. Tää nopeusmittari ei tiedä yhtään mistään mitään.
Takaisin reissulta selvitty. Joo, ei mitään, ei edes lämmennyt juuri mitään tuo moottoriohjaaja. Tää akku varmaan lämpöisi enemmän kuin mitä tämä moottoriohjaaja. Joo, mä pistän tästä linkin tonne video alle descriptioniin, jos joku haluaa ostaa. Tuo on kyllä ihan hyvä oloinen, ainakin näin ensituntumalta, ei mitään valittamista. Vaikka sitä tuo johtoja nyt puuttukin, mutta eihän se nyt mitään haittaa. Ja moottori on aika hyvän lämpöinen, että se vähän niinku polttaa kättä, että ei sinne ihan tajuttomasti enempää kuin sen 1800 wattia niin kärsi laittaa, että voi tulla ongelmia. Tuo on varmaan joku 50 asteinen tai jotain nyt, että tuo moottori, että vähän niinku polttaa jo käsiä. No joo, kyllä se nyt vähän paremmin kulki, mutta ei se nyt mikään tykki vieläkään oo. Semmonen hyvin mopomainen on tällä hetkellä. Joo, mä testasin, laitoin vähän lisää ruuasin tehoa sinne, tai siis ampeereja, niin laitoin 40 ampeeria, mutta akusto se kyykkäs heti, tai siis akkuhan tuolla vaan on, niin se kyykkäs heti sinne johonkin 5.2-5.4 volttiin, kun löi kaasua, niin ei se oikein ole hyvä, niin akustohan tänne joutuu päivittää sitten seuraavaksi, jos haluaa yhtään enempää tehoa ottaa pihalle. Mitä tuon moottori nyt voisi kestää, se joku 2000 wattia tai jotakin, tai 1800 wattia, se ainakin varmasti kestää, koska sen verran sinne menee rajoittamattomana. Mutta vaikka siellä lukee 1000 wattia, niin se varmasti kestää sen 2000 wattia kumminkin jatkuvaa. Tai uskoisin ainakin näin. Eli jos me halutaan lisää tästä tehoa pihalle, me tarvitaan uusi akku. Ja uusi akku, se on täältä löytyy jo valmiina kasattuna 72 voltin akku. Se laitetaan tähän seuraavaksi sitten ja katsotaan minkä verran se vaikuttaa. Eli päivitetään 60 voltin akku, 72 voltin akku ja tuolta lähtee vielä puolet enemmän virtaa pihalle tosta akusta kuin mitä täältä akusta. Että saadaan sitten tehoakin ruuvattua vähän, tai no aika huomattavastikin eri malliin tonne sitten. Riippuen nyt minkä verran tonne moottorille uskaltaa pistää, kun tuo on kuitenkin tuo 1000 wattinen vaan. Joo, jatketaan siitä sitten seuraavassa videossa. Morjens!